Vähän tonne päin. Ihan hiukan, niin. Mä luulen, että se on parempi kuin... Mä tiedän, että toi italialainen tuossa oikealla puolella, niin se kuitenkin niin tökkii taiteilijana noin kaikki aikaa. Kato nyt, siis se no, mutta nyt kun mä tiedän tonne. Missä muuten tulee se luikki? Kyllä se tulee sieltä kuule Elysee Areenan kätköistä. Okei. Joku ei jaksanut sanoa Luukkainen. Niin, sit tuli luikki. Niin. Joo, se vaan tuli. Joo, se on kiva. Se on muuten tossa. Se on hauska. Se on mun ensimmäinen tatuointi. Okei. Joo. Joo, hieno. Sä oot kantanut ylpeänä luikin nimeä. Kyllä. Joo. Muuten muija kysyy, että niinku puhuttiin, että mä sanoin Ruvetaan puhua siitä sun muijasta, et oo kertonut, ketä se on. Siis mä sanoin hänelle, että mä menen tapaan Luikeesta, että hän oli, että mikä se oikea nimi on se. Hän oli, että mistä vitusta nähdään, ja tästä on Luike. Älä nyt kysele tyhmiä, vittu. Siinä on nyt. Mut mistäs tää nainen nyt on? Mikäs me päivän aihe oli? Tomaksen naisseikkailu. Tomaksen naisseikkailu. Niitä on liian paljon. Joo, mut meillä on filmiä tässä, hei, ei oo hätä. Puolet olis voinut jättää kokemaan. Joo. Puhutaanko me... Mä en nyt laittanut kameraa käyntiin. Pitäisikö laittaa? Laitaks mä tän kanssa kuvaamaan? Mä voin laittaa ton muun... No laita vaan. Pitikin laittaa jos sen. sä saat, niin voit sä sen tästä ottaa, kun sä otat tän pohjan, niin laittaa tohon telineeseenkin, jos kiva pysyy paremmin pystyssä. Joo. Ai. Tai siis kato, mulla on toi teline. Niin, sulla on toi, joo. Totta kai. No hätä. Se on jee. Spiikkaatko sä meidät sisällä? Joo, mutta mun pää ihan tyhjä tosta, kun me puhuttiin niin paljon. Mikä toi ilta? Mitä me puhuttiin? Oi, toinen aihe oli. Mitä niin millaista politiikkaa? Niin, Suomessa millaista tehdään? politiikkaa? Joo, tai pitäisi tehdä. Pitäis. Joo, minkälaista? Niin puhutaanko me siitä, mitä pitäisi tehdä vai mitä tehdään? Mun mielestä Mitä ylipäätään tehdään tällä hetkellä? No, minkälaista politiikkaa on ja miten sitä pitäisi tehdä? Niin, ollaanko me Tomaksen kanssa sitten kuunteluoppilaina? Ei, voin mä jotain kertoa mun ajatuksista. Niin. Että niin. Sä olet hiukan sivussa tuoltakin. Onko se vähän tänne päin? Toisessa tänne. Tänne päin vähän. Yes. Ura. Eiköhän se ole ihan hyvin siinä. Let's go. Puolimiestä näkyy, niin se riittää. Näin, just. Ääni kuuluu. Kuuluu, joo. No niin, morjens taas. Täällä on Luiki, Tuntsa ja Kukatomas tänään vääntämässä aiheesta, minkälaista politiikka tänä päivänä on. Mistä on tullut Kukatomas? Itse asiassa mä tein TikTokin ennen kuin mä postasin yhtään mitään sinne ja mä en Sä et edes itse tiennyt, ketä se on. Siis mä en keksinyt vaan mitään nimeä, niin kirjoitin Kukatomas. Okei. No sit mun pakko kysyä, mistä Luiki tulee. No se tulee Marjosta. Miten on mies on salaperäinen? Ei, kyllähän se tulee sieltä Elysee Areenan kätköistä. Aivan ihana. Joku ei jaksanut sanoa Luukkainen, niin sanoo vaan Luikki. No Se Mario olisi ollut parempi tarina. Niin, Mario jäi sinne johonkin. Eiks Luiki oo pahis? Onko se? Onks se pahis? En mä oo pahis. Vai onks se pahis? Vai Mario? Älkää uskoko nyt Luikin yhtään. Vai onko se Mario? Eiks Mario oo se hypis ja eiks Luiki oo pahis? Niin se muuten on varmaan joo. On ne. Mä en tiedä. Mä en oo vielä, en mäkään pelannut niin paljon. En mäkään. Tuntsa tulee jostain tunturista, se on kans vääntynyt, mutta se on ollut jo ala-asteella. Mä muistan mun 6. luokan penaalista löytyi tuolta noin just kätköistä, niin mä olin hämmästynyt itekin, kun Tuntsa luki siinä, ja se luki ihan niin kuin nytkin kirjoitettuna, eli T-U-N-T-Z-A. Se oli jo silloin. Mutta mä olen ollut pienestä saakka, että Tuntsana on mua ruvettu heti huutelemaan, kun pappa Tuntsa, tiedättekö te, mopo. Niin se Tuntsa on tullut siitä tunturista. On myös Oliveriskin sanottu, mutta tiedätkö, että oli nimi lempinimistä. Mutta hei,
Mun mielestä tänään meidän pitäisi vähän ihmetellä sitä, että miten politiikkaa tänään tehdään Suomessa. Ja voisi vähän keskustella myös sitä, että mitä meidän mielestä, miten sitä pitäisi tehdä. Onko se paha aihe? Tosi haastava. Mikä siis, otetaanko helpommin tämä asia niin, että ajatellaan, että mikä politiikan tekemisessä mättää ja miten sitä pitäisi tehdä, että se olisi paremmin tehtyä. Olipas todella tylsästi ajettu sisään. Niin kuin mä itse sanoin edellisessä jaksossa, että hirveästi on ideoita huonoja ja hyviä, mutta mitä ei tapahdu. Niin kuin mitä ei tehdä. Et mun mielestä se on ongelma, että ehkä jengi ei uskalla tehdä, vai onko se jostain muustakin, mä en osaa sanoa. Niin mäkin jotenkin ajattelen, että siellä on niinku takana semmoinen ideologia, että mun pitäisi ajatella asioista näin. Jos me ajatellaan niitä asioita, mitä tässä niinku on viime vuosina vaikka niinku tehty Suomen maassa, niin ei varmasti kaikki niinku allekirjoita niitä. Se on vaan tehty, koska ideologia on ollut näin. Että mun on vaan pitänyt ajaa tiettyä asiaa. Ja sit mun mielestä ehkä tulee se, että kun säkin sanoit sitä, että osa näyttää siltä, että ne yrittää myydä jotain, että vittu kun ne ei itse usko siihen. Niin siitähän se tulee. Että ne myy semmoista asiaa, mitä ne ei itse edes ostaisi. Mä muuten yhtä ihmettelen, että nuoret ei lähde politiikkaan, kun ne hiukankin katsoo poliitikkoja ja niiden juttuja, kun nuoret ja lapset tunnistaa heti aikuisista, kun ne kusettaa. Oletteko te koskaan miettinyt? Siis mä oon monta kertaa miettinyt, että miten tommosella voi niinku tommosella semmonen terve nuori lapsi tai puhutaan nuori teinikin, niin se näkee, kun aikuinen puhuu, niin se kyllä ymmärtää, koska se puhuu paskaa ja koska ei. Että aika tarkkaan saa olla, mitä sanoo ja ajattelee oikeasti, mitä ajattelee, niin kaikki voi mennä ihan hyvinkin. Niin ja politiikka on niinku, itse asiassa niinku sanana jo vähän jotenkin niinku särähtää osalla korvasta. Että. Joo. Mä oon tässä nyt, kun mä olen puheenjohtajana tässä Varsinais-Suomen piirissä liikennöissä niin vuodenvaihteessa saakka, niin huomannut sen, että kun juttelee ihmisten kanssa, niin mä en oikein tosta politiikasta niin välitä. Sitten kun mä ajattelen, mä sanon aina, että okei, no politiikka on kaikkea. Se on ihan kaikkea. Mulla on kaikessa politiikkaa. Ihan melkein jokaisessa liikkeessä, meidän kaupassa, meidän lukas. Siitä, että sä juot sen kolan nyt silloin. Sekin on politiikkaa. Koska siinä on tämmöinen kierrätys tulee, sekin on ollut politiikkaa. Niin se kaikki on niinku politiikkaa. Siksi mä aina ajattelen jotenkin, että Toivo sanoo, että älä ajattele politiikkaa vaan. Tuu vaikuttamaan. Tuu kertomaan, mitä sä ajattelet. Me halutaan kuulla. Se on yksi ainakin niinku mun motto. Ja sit nyt tääkin taas, ai että kun se on vaikea varmaan uskoa, että mä puhun totta, mutta kun mä ihan aidosti ajattelen niin. Että kun mä haluan kuulla ihmisiä, mä oon koko elämäni tehnyt sitä työksi. Niin. Sitten taas sultkin mä tiedän, mitä sä teet tällä hetkellä, niin säkin kuuntelet ihmisiä. Kuunteluammatti. Niin, se on kuunteluammatti. Että jotenkin tää niinku pitäisi vetää henkeä vähän syvempään ja kuunnella hetki. Et mun mielestä se on parempi, että edelleen meillä on 2 korvaa ja 1 suu, eikä niin, että 2 suuta ja 1 korva. Et kyllä se niinku ainakin mun mielestä silloin, jos jaksat kuunnella niinku ihmisiä ja niiden murheita ja tuskia ja vitutuksia, anteeksi sanavalinta, niin on ehkä helpompi tehdä osuvampia päätöksiä ihmisten kannalta oikein suuntaan. Tai sit jos se muuta, niin ainakin löytää vastauksia. Et kyllähän mä niinku aina mun mielestä se kehys on tässä semmonen merkillinen asia, että jos mä ajattelen perheenä, että jos mulla on vaikka kuukaudeksi 2000 € rahaa käytettävissä, niin mulla ei ole 2001 €, vaan mulla on se 2000 €. Sitten se menee niinku miinukseen. Ja mun mielestä tavallaan että Suomen talouskin on niinku samanlainen, että meillä on niinku potti, joka pitäisi olla niinku tommonen. Ja se pitäisi jonnekin jakaa se raha. Ja miten sitä politiikkaa sitten tehdään sen rahan kanssa? Mikä niinku koetaan tärkeäksi niinku arvokkaaksi? Niin se on se, niinku se iso kysymys. Kaikki me tiedetään, että sitä ei ole niinku loputtomiin saakka syytään. Ja kyllä me ollaan niinku kipeitten päätösten edessä. Se on ihan selvä asia tällä hetkellä. Se on ikävää, mutta niin se vaan on. Mutta samaa perheet ollaan ja jokainen tässä yhdessä toivottavasti sit osansa siihen laittaa ja jää paitsi jostain ehkä. Niin ehkä just se, mitä itse on
niin kuin miksi loppujen lopuksi mä oon suhun tutustunut ja miksi me ollaan tässä niin kuin jauhamassa, niin kyllä mulla on edelleen 4 lasta. Mitä mä niille jätän? Mitä tänne jää? Niin kaikki ne päätökset, mitä nyt täällä tehdään, kyllä mä haluan tehdä sen niin, että mun omat lapset olisi oikeasti niin kuin, vois kokea niin, että he on tätä yhtä isoa perhettä ja kuuluu Suomeen. Sä oot Luiki tommonen varhaiskypsä. Mitä se tarkoittaa? Mä tarkoitan sitä, että mä olen tämmönen jo siis myöhäiskypsä, niin siinä sanotusti. Mutta siis ajatus siitä, että me ymmärretään, että tätä ei tehdä niin itselle, vaan lapsille ja tuleville sukupolville. Että jotenkin ihan hirveän itsekkäästi mun mielestä ajatella, että mä tekisin tätä politiikkaa niin kuin vain itselleni. Ai että, kun kuulostaa taas niin epäuskottavalta. Oli jo muuten suunniteltu ja laskeskeltu sana. Mutta siis mutta siis oikeesti niinku mä ainakin haluan, että kun jos mä nyt satun elämään niin vanhaksi kuin vaikka 85 ja mä olen tuntsaan täältä puoli dementti, niin mä toivon näkeväni kuitenkin niitä nuoria, jotka nyt on tällä hetkellä nuoria, hoitamassa mua hymyhuulilla, että me ollaan onnistuttu tekemään jotain hyvää niin, että niillä on hyvä mieli. Kaikki on niinku asiat kunnossa. Mä saan parempaa hoitoa kuin ne on paremmalla mielellä ja nyt elämän mallilla. Et kyllä meillä niinku, ei me voida ajatella tätä lyhytnäköisesti. Siis ei, ja sen takia mä puhuin viimeksi siitä tarinasta. Se on mun mielestä tosi tärkeä. Millaista tarinaa me kerrotaan nuorille, aikuisille, vanhuksille? Millaista tarinaa me kerrotaan niille? Totta. Nyt se tarina uupuu. Niin puuttuu, joo. Toivottavasti kyllähän me tässä nyt löydetään se tarina, mutta niinku, ja me on lähdetty sitä oikeasti niinku nyt tekemään sitä tarinaa. Joo, se on ihan totta. Ja siis, mä en tiedä mitä sä tarkoitit sillä, mutta mä ajattelen itse niin liikennytin näkökulmasta sitä tarinan tekemistä. Et mun mielestä meillä on paikka nyt tehdä sitä tarinaa. Ja miettiä, että miten politiikkaa pitäisi tehdä. En mä tiedä mitä te ajattelette, miten nykypoliittisista puolueista tehdään sitä politiikkaa noin niin kuin käytännössä. Miten se toimii hierarkisesti ja niin poispäin. Missä niitä päätöksiä tehdään, ketä kuunnellaan ja niin poispäin. Mulla on itsellä semmoinen kutina, tai mun ainut liike tai poliittinen puolue, missä mä olen ollut toisessakin. Ja silloin mä ainakin koin, että ei mua kauheasti kyllä kukaan kuunnellut. Mä muistan itse asiassa tuossa kertaakaan kuunnellut. Mun historiakaan ei ollut siellä pitkä kuin ehkä 1,5 vuotta tai jotain. Mutta niinku, on semmoinen olo, että meillä on aika olla kiinnostuneet toisistamme ja kuuntelemaan toisia, miettimään yhdessä niinku ratkaisuja. Sit se ei voi olla mun mielestä, mulla on sellainen tunne, että politiikkaa tehdään kauhean pienellä porukalla, jossain ylhäällä ja korkealla, kun on saavutettu valtaa. Se on mun sellainen luulo, ja mä luulen, että se on aika lähellä totta. Sitten ne, jotka on niin sanotusti vallan alareunoilla, mutta ehkä vaikuttajina ja pystyvät jotenkin päätöksiäkin tekemään, niin siellä helposti kuunnella vaan sitä, mitä ylhäältä sanotaan. Ja jonkunhan se tietysti pitää linjatakin, että mitä nyt sanotaan. Se on ihan sinänsä ymmärrettävää, mutta se on surullinen tilanne, jos sitä ei kuulla, että mitä asiantuntijat on sanonut asiasta tai mitä se oikeasti se ihminen, johon se päätös vaikuttaa, niin kuulla niitä ihmisiä. Musta vähän tuntuu, että toi on se ongelma nykypäivänä, että päätöksiä tehdään aika niinku, miten sanotaan, omavaltaisesti tai silleen ei oteta yhtään huomioon kansan tahtotilaa tai niinku normaalien ihmisten tahtotilaa. Että mietitään vaan jotain tiettyä porukkaa, kun pitäisi miettiä just, tiedättekö te, koko yhteisöä ja miten me pysytään porukassa. Sillä, että just nämä kaikki päätökset ajaa meitä aika niinku eri leiriin, tiedättekö te? Mä niinku uskon näin. Niin se on vähän niin kuin vastakkainasetteluna on niin kuin nuoret tai vanhukset, kumpaan me halutaan. Niin, just. Kun se pitäisi olla sellainen se vastakkainasettelu. Joo, siitä mä olen ihan samaa mieltä.
kyllä me pitää niin kuin yhdessä niin kuin niitä myös ratkaista. Siksi mä toivoisin ainakin, että Liike Nytinkin puolella me tulisi olisi samassa ryhmässä miettimässä asioita, nuoria, vanhoja, keski-ikäisiä, kaikki. Miehiä, naisia, vammaisia, eri kulttuureista olevia ihmisiä. Et kun kaikki me ollaan niin samassa paketissa kuitenkin. Joo, se on tärkeää. Mutta joo, siis miten mä niinku itse haluan tätä, niinku, siis mä olen niinku luikin jatkuvasti, se on varmaan väsynyt jo, kun mä puhun. No ei se ole väsynyt, kun se itsekin tykkää puhua identiteettiasioista. Niin, mä just oikein vielä tarkistin itse, että mitä tarkoittaa, kun puhutaan identiteetistä. Netistä kaivoin. Ja ajatus siitä, että siihen liittyy niin kuin meidän menneisyys, nykypäivä ja mahdollinen tulevaisuus. Ja siellä on tarina, mikä synnyttää meidän identiteetin. Ja meidän identiteetti syntyy niistä asioista, miten me toimitaan ja tehdään. Ja miten me ajatellaan. Ja niin kuin, se on ollut, mä sanon suoraan sen tässä, että mä en tiedä mitä olette mieltä, mutta mulla on sellainen olo, että Liike Nytissä se on ollut hukassa. Mä en tiedä, onko se muillakaan ollut niin kauhean niin kuin pramilla, mutta jos mä ajattelen, että otetaan tuossa nyt vaikka kysyy ihmisiltä, millainen on keskusta, mitä sulla on mieltä, mitä tulee kokoomuksesta, FTV, vasemmisto ja kristilliset, niin kaikki löytää niihin vihreästi niin kuin jonkunnäköisen jutun, mitä ne ajaa esimerkiksi tai minkä takia ne on olemassa. Joku kysyy Liike Nytistä, niin oikeasti realisti on mun mielestä tällä hetkellä vaan se, että edes meidän oma väki ei tiedä, miksi me ollaan olemassa. Tai mitä olette mieltä? Miltä se on tuntunut teistä? No, Tomas on ollut jonkun matkaa mukana. Joo, siis ihan samaa mieltä, mutta mä haluan jotenkin ehkä kelata taaksepäin tuossa asiassa, että mä en tiedä, onko se niin hyvä asia, että jokainen ihminen löytää, tiedätkö, identiteetin puolueesta. Musta tuntuu, että me ollaan siksi niin jakautuneita, kun ihmiset löytää sen heidän oman identiteetin esimerkiksi perussuomalaisista, vasemmistosta ja sit se on heidän kamppailuun, koska kuulutaan jompaan kumpaan leiriin. Tiedätkö, mikä ei ole hyvä asia. Että totta kai joka ihminen on oma ihminen, mutta meidän pitäisi pystyä toimimaan yhdessä eikä miettiä sitä niinku missä puolueessa oot ja mitä sä kannatat. Joo, itse asiassa kun jossain kohtaa, kun Tuntsan kanssa tästä puhuttiin tästä identiteetistä, mitä se esimerkiksi meillä on, niin mä Tuntsa sanoin sulle, että tämä pitäisi olla sellainen, että tämä niin kuin oma identiteetti on tänne helppo tuoda. Eiks niin? Ja just toi, mistä sä puhuit, Tomas, että niin on se sitten vasemmisto tai oikeisto, sä löydät sieltä tavallaan, että niillä on hyvin vahva identiteetti. Että millainen heillä on ollut se menneisyys, millainen se on nyt ja millainen se heidän mielestä on se tulevaisuus. Eiks niin? Näinhän identiteetti kuvataan. Mutta näin se on myös meillä kaikilla ihmisillä. Meillä on menneisyys, meillä on kaikilla menneisyys, meillä on tää hetki, mitä me nyt ollaan, mitä me itsestä ajatellaan, miten me itsemme nähdään ja miten me itsemme nähdään myös tulevaisuudessa. Mutta nyt mä niin puhun siitä, kun puhutaan identiteetistä, jos mennään esimerkiksi Suomen identiteettiin. Kun sieltä puuttuu nyt se, että miten me nähdään itsemme tulevaisuudessa, niin se poistaa se tuo todella huonon olon meille kaikille. Se on tosiasia. Jos sä et tiedä, mihin sä meet ensi viikolla, jos et sä tiedä, mitä sä teet työksesi ensi viikolla, niin sulla on tosi paha olla. Se on kylmä fakta. Sä oot semmoisessa tiedottomassa tilassa. Eiks niin? Ja ainakin mä toivon niin kun sitä tästä porukasta, että tänne olisi helppo tuoda se oma identiteetti. Se, mitä mä oon ollut, sitä, mitä mä oon nyt, mitä mä haluan, että se tulevaisuudessa on. Ja se että mä tuun kuulluksi. Mä saan sanoa ne asiat niin kuin minä ajattelen. Saanko mä sanoa yhden jutun tuohon, kun sä sanoit Suomen identiteetistä? Joo. Mun mielestä Suomella ei ole, tiedätkö,
Suomi-identiteetti enää. Mä uskon, että moni varmaan triggeröityy tästä, mutta mun mielestä se on näin. Mutta se johtuu siitä, että ei ole siis identiteetti tarvii noin kaikki 3 palasta. Mennyt, nykyhetki ja tulevaisuus. Jos et sä pysty kuvittelemaan sitä tulevaisuutta itsellesi, niin se ole mistään mistä napata kiinni. Sä et pysty uskoa aidosti mihinkään, jos ei sul oo sitä. Ja silloin tullaan siihen tarinaan. Pitää olla se tarina. Se meidän täytyy niin kuin saada näillä identiteeteillä, mitä meillä on, mitä me tuodaan tähän pöytään. Me luodaan se tarina, mikä me kaikki niin kuin tavallaan hyväksytään, että nyt tosta me napataan kiinni. Mä haluan antaa esimerkin tähän, siis vähän niin kuin miksi Suomella ei ole identiteettiä, että mä näin TikTokissa jonkun videon, missä joku mies niin kuin kysyy, että taistelisitko sä Suomen puolesta, jos Suomeen tulee sota? Ja siellä oli helvetin monta kommenttia, että miksi mä taistelisin Suomen puolesta, kun mä en koe, että on mun kotimaa enää. Että täällä ei ole mitään, minkä puolesta mä niin kuin taistelisin. Tosi huolestuttavaa. Aika raju kommentti, ihan hyvä. Todella huolestuttavaa. Mutta sieltä puuttuu, siis edelleen, mä en tiedä miksi mä oon nyt siitä tarinasta, mutta sieltä puuttuu se tarina, sieltä puuttuu niin kuin sä sanoit identiteetti. Ja identiteettiin meillähän on se, että mitä me on oltu, mistä me on tultu tähän pisteeseen. Me tiedetään, miten ne asiat on nyt. Mutta kun me ei tiedetä sitä tulevaisuutta. Me ei tiedetä. Sen takia ne vastaukset on tällaisia. Jos mä tietäisin, että siellä on mun lapsille niillä on duunipaikat, niillä on omat perheet, niistä pidetään huolta, niin jokainen taistelisi. Joka ikinen. Mutta nyt kun sitä tarinaa ei ole, niin ne vastaukset on silloin tällaisia. Tuosta identiteetistä, tässä mentiin hienosti haarotettu hyvättiin, mutta mun on pakko palata siihen, kun sä sanoit, että sä et ole niin varma, että haluatko sä, että ihmiset löytää identiteettinsä liikennytistä. Niin mun mielestä meillä on tässä 3 ihmistä, joilla on identiteetti nyt tässä. Ja me ollaan tultu yhteen. Ja me voidaan ihan hyvin toimia meidän yhteisten identiteettien kanssa tässä näin ja puhua keskustelua. Mun mielestä meidän identiteetti ei ole se, että mitä asioita me ajetaan, vaan meidän identiteetti on se, miten me niitä tehdään. Miten me toimitaan yhdessä, miten me rakennetaan tätä yhteiskuntaa. Ja mä toivon, että Liike Nyt näkyy eturivissä siinä. Ei, että jos joku kysyy, missä kohtaa te olette tässä viivalla vasemmisto, oikeisto, niin voisi sanoa, että me ollaan tuossa keskellä tai oikea vähän ehkä vasemmalla. Joo, vaalikoneet tulee, niin ne vaali-ihmiset voi määritellä meitä jonnekin, mutta mä ajattelin, että me ei olla tuossa viivalla. Meidän juttu ei ole poliittiset agendat, vaan se, että jos mä aina kerron sitä, kun siitä on 10 vuotta aikaa, kun tehtiin kysely tai tutkimus työpaikkademokratiasta. Ja mikä oli tärkein oli se, että siellä että ihminen saa tulla kuulluksi. Ja musta mä ajattelen jotenkin sillä lailla, että kun mä kohtaan tässä nyt ihmisiä ja kutsun mukaan meidän juttuihin, kuuntelen iltoja ja muuta, niin tuu mukaan ja jos sulla on jotain mielessä, niin kerro, me halutaan kuulla. Ihminen, joka on täynnä potutusta, niin se kertyy ton sisällä vaikka siellä työpaikalla. Mutta sitten sinä päivänä, kun se pääsee vaikka sillä toimitusjohtajalla kertomaan sen oman juttunsa. Ja sitten se toimitusjohtaja sanoo, että kuule, se on ihan kiva, kun sä kerrot, että tommonen on ja mä ymmärrän ton, mutta meidän yhtiö on ollut tämmöisiä syitä, miksi me ei voida toimia niin kuin noi. Se ei mennyt niin kuin se toivoo se ihminen. Mutta se pääsi kertomaan sen, mikä sitä paino. Hänet on kuultu. Ja mä jotenkin toivon, että meidän liike olisi semmoinen liike, joka niinku, kun ihmiset tulee, niin ne kuulee. Mä toivoisin, että aina kun pidetään yhteisiä iltoja, niin viimeinen kysymyskin mun mielestä pitäisi olla, että onko kaikki saanut kertoa sen, mikä oli itselle tärkeää? Onko jollain jotain, mikä halusi vielä kertoa jotakin? Tässä, tai tulkaa sitten vaikka puhumaan meille tai muun kanssa. Mutta niinku se kuulemisen näkökulma. Ja sitten
toinen asia, mikä mun mielestä on niin kuin identiteetin kannalta meille tärkeää, on se, että kun tuossa viitattiin sitä, että isoissa kysymyksissä isot johtajat valuttaa sieltä ylhäältä sen tiedon alaspäin ja kaikki toimii sen mukaan ilman, että kuulee kauheasti perusteluita. Okei, varmaan tulee perusteluitakin. Mutta se, että mä toivoisin, että meilläkin täytyy olla jossain niin kuin ne päätökset, että mistä ne tulee. Että mekin oltaisiin jollain tavalla yhtenäinen, niin mun mielestä se lähtee siitä, että me kuunnellaan asiantuntijoita, kokoonnutaan yhteen, keskustellaan asioista yhdessä ja käydään sitä debattia yhdessä. Ja sitten lopuksi, jos ei muuta, niin nostetaan kättä. Ja sanotaan, että hei, mä oon tätä mieltä, no Aisa tota mieltä. No, enemmistö meni nyt 55-45 niin kuin tämän puolelle. Ja todennäköisesti mä olen siellä väärällä puolella, mutta sitten mä toteamaan, että tämä on meidän demokratiaa. Me keskustellaan yhdessä, yritetään oppia yhdessä asioista. Ja nyt se edustaja, joka edustaa tuota päätöstä, joka se menee painamaan nappulaa, niin se päättää noin, koska me yhdessä ollaan puhuttu tästä asiasta näin. Ja mun mielestä se on niin paljon niin lähempänä sitä totuutta. Mä voin sitten ensi kerralla, kun sama asia nousee pintaan, niin miettiä, että voi perhana, mun pitää osata perustella paremmin tämän, koska mä uskon, että näin. Tai sitten mulla on käynyt niin, että mä itsekin oivaltanut, että hei, toi oli oikeasti hyvä päätös, kun joku on perustellut asiaa. Ja semmoinen niin mielen muuttaminen, mikä tuntuu politiikassa ole kauhean vaikeaa, että kun joku on sanonut kerran jotain, niin se pitää aina sit olla niin. Musta se on tyhmintä, mitä voi olla. Niin kuin mä sanoin, että Jalliksellekin sanoisin viime kokouksessa, että isoin juttu, mitä sä oot koskaan sanonut, on se, että kun sä olit telkkarissa toimittaja edessä. Se sanoi sulle, että 2 vuotta sitten sanoin näin. Joo, niin sanoin, mutta en mä enää sitä mieltä. Oot sä muuttanut mieltäsi? Joo, olen mä muuttanut mieltäni, koska mä kuuntelin asiantuntijoita ja tajusin, että mä olin väärässä. Ja musta niinku sellainen, mitä te ymmärrätte, mitä mä haen tässä, sellaista politiikkaa, joka etsii aidosti totuutta, sitä aitoa hyvää, niin pitäisi olla sitä pistämällä omat egot sivuun, että minä tiedän ja minä olen sitä ja tätä, tai meidän puolue on aina sanonut näin, ja muut ei uskalla sanoa mitään. Mä en halua elää sellaisessa elämässä. Niin siis ajassa pitää tehdä siihen aikaan vaativia päätöksiä. Kyllä. Siis näinhän se on. Ja toi kun niinku, Tomas tuossa, mun tuli nyt vaan niinku mieleen tuohon identiteettiasiaan, että kun tälläkin hetkellä ja aikaisemmin jo, niin kuitenkin meille niinku kansalaisille, ketä tuolla äänestää, niin ne luo jonkinlaisen tarinan siitä tulevaisuudesta. Siis jokainen luo kuitenkin jonkinlaisen tarinan siitä, mitä mä ajan, mitä mä teen ja niin poispäin. Ja miksi niin kuin todella monen kokemukset tällä hetkellä on niin kuin tosi semmoiset huonot ja halutaan muutosta, on se, että sit kun mennään sinne päätöksentekoon, niin sit ei tehdäkään niitä päätöksiä, millaista tarinaa on luotu. Ja se pistää ihmisiä niin kuin vituttaa suoraan sanottuna. Et mä luon sulle tällaisen kuvan, että tehdään näin, mutta sit mä teenkin jotenkin toisin. Mä päätänkin siellä toisin, mikä ei vie meitä sinne kohti. Niin semmoisessa tilanteessa me tavallaan niin kuin ollaan. Ja silloin tullaan niin kuin siihen, että pitäisi aina pystyä asiat käsittelemään asioina, kuuntelee asiantuntijoita, se on niin kuin ihan ehdoton, ja heittää se oma ego, jopa se oma niin kuin ideologiakin hetkeksi aikaa niin kuin helvettiin. Ja miettii, että hei, mikä tässä nyt on niin kuin paras päätös? Mikä vie meitä sinne kohti, mitä mä oon niin kuin, millaista tarinaa mä oon luonut? Siis mä ajattelen jotenkin, että joukko on sellainen verkko, johon tulee ajatellaan vaikka 10 ihmistä tulee yhteen tilaan ja alkaa keskustella yhdestä asiasta. Niin jokaisella on oma palikka siellä päässään siitä aiheesta, jonkunnäköinen. Ja sitten ne verkottuu ne ajatukset. Ja jollain henkilöllä se siellä ehkä napsahtaa paikalleen ne kaikki palaset, se ymmärtää kokonaisuuden, se jakaa ne muillekin ja muutkin saa ne palaset. Että jotenkin sellainen yhdessä miettiminen ja pohtiminen on mun mielestä äärettömän tärkeää. Ja se on oikeastaan aika hienoakin, kun ajattelee, että sä oot jossain... Kyllähän te tiedätte, kun te olette ollut varmaan palavereissa, jossa on mietitty, että me tehdään yksi juttu ja meillä tulee työryhmä ja ruvetaan miettimään sitä. Niin sieltä tulee heittoi sieltä ja täältä ja tuolta. Yhtäkkiä se kokoontuu ja sitten meillä onkin se tapahtuma valmis.
Et ei se politiikassa mun mielestä ole sen kummallisempaa periaatteessa, mutta se vaatii jokaiselta sitä, että meidän aivonystyrät liikkuu jotenkin ja kuulee ja oivaltaa. Ja siellä tarvitaan erilaisia ihmisiä, koska jokainen näkee asiat aina vähän eri kulmasta ja eri tavalla. On, mutta sitten se tarvii myös tietyllä tavalla se tarvii aina johtajan. Aina tarvitaan liideri siihen hommaan. Et vaikka me kuinka paljon puhutaan siitä, että jokainen tässä saa tuoda omat mielipiteensä ja niin poispäin, mutta sitten pitää olla kyllä liideri. Ja se vaan pitää olla. Mitä se liideri sun mielestä sitten tarkoittaa? Mitä se tekee se liideri tämmöisessä tilanteessa? Tarkoittaako se liikennöt allista? No ei välttämättä. Ei mun mielestä. Mä ajattelen nyt vaikka, mitä mun pitäisi tehdä? Mä oon Varsinais-Suomen puheenjohtaja ja nyt meillä on porukkaa tuossa kertynyt ja nyt tulee iltoihin kivasti. Sitten tehdään keskustelua. Niin mikä on mun rooli teidän mielestä? Aika rohkea, kysyttäisiin kaikkien kuulee. Mä ehkä näen, että sun isoin rooli on haalia just sitä jengiä. Niin kuin sä sait mutkin mukaan jo silloin kauan sit. Ja just pitää yllä tätä. Mutta kyllä mä en katso tuota nyt pelkästään ehkä liikennytin kannalta, vaan ylipäätänsä johtamisen kannalta. Et kuitenkin, niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin, meiltä puuttuu Suomesta johtajuus. Se on totta. Siitä mä olin niin samaa mieltä. Niin me tarvitaan liideri. Me tarvitaan liideri. Meinaat sä jotain Trumpin kaltaista? No, hyvä esimerkki. Ei yhtään sekopäät. No ehkä yhtä sekopäät, mutta siellä on tavallaan se, missä kun siellä on se tarina, minkä hän on pystynyt myymään ihmisille. Siihen jengi tarttuu mukaan. Me tarvitaan myös tarina. Me tarvitaan myös se, että mihin meidän ihmiset tarttuu kiinni. Hei, tää on hyvä juttu, nyt mennään kohde. Koska nyt sitä ei ole. Mut mä jotenkin näen, että täällä on niin jakautunut porukka, että tuleeko semmoista henkilöä, kehen kaikki osaa samaistua. Kaikki ei tule samaistua ikinä. Niin, mutta suuri osa. Meillä on niin tietsä jakautunut. Sillä, että musta tuntuu, että viime eduskuntavaaleissa perussuomalaiset sai eniten ääniä. Tässä eduskuntavaaleissa perussuomalaiset ei luultavasti tule saamaan läheskään yhtä paljon ääniä. Että täällä aina mennään silleen, että joku on hyvä idea, sitten seuraavalla kerroksella se on ihan paska idea. Mä ajattelen liideri, sä sanoit, että sä et ajattele liikennyttiin, mutta mä ajattelen nyt itse sitä, koska mä toivoisin, että me löydettäisiin se vahva identiteetti liikkeenä. Koska mä oon sitä mieltä, että jos ei te ja minä ja kaikki meidän jäsenet, jotka on mukana tässä, tiedä mikä liike nyt on, kun joku kysyy, kuka te ootte. Kuka sä oot? Mikä on liike nyt? No mä luulen, että kaikki tiedäks luulee, että liike nyt on Jallis. Niin, mutta se ei ole identiteetti. Ei, mutta mä luulen, että kaikki liittyy. No ensimmäisenä ihmiset ajattelee tietysti, että se on Jallis, mutta eihän se nyt mene niin. Mutta se, että mikä meidän poliittinen tapa tehdä on se juttu. Ja mä jotenkin, siis mä väitän rohkeasti, että jos mä puhun mistä tahansa aiheesta, mä rupean vaikka puhumaan nyt vaikka nuorten psykologitarpeista tai mielenterveysasioista, niin tosi moni olisi mun kanssa samaa mieltä. Mä väitän, että aika moni olisi samaa mieltä, että kuin ne pitäisi tehdä ja kuin ne pitäisi hoitaa. Mutta niistä ei varmaan yksikään lähtisi meidän kelkkaan mukaan. Ehkä 1/10, 1/20. Sen takia, että mä satuin puhumaan fiksusti. Mutta mä väitän, että tärkeämpää on se ajatus siitä, että kun mä oon tuolla mukana, niin mä olen turvassa. Mulla on siellä hyvä olla. Mua kuunnellaan, jos mä haluan. Ja se yhteisö on sellainen, jossa mä voin olla mukana. Ja tulla ominen mielipiteineen. Mä oon hirveän monen kanssa jutellut sitä, että eihän lähde sen takia politiikkaan, kun nämä kaikki puolueet on niin erilaisia
eikä mä voi sanoa, että mä olisin kenenkään kanssa samaa mieltä. Kysymys ei ole siitä olla samaa mieltä, vaan päästä keskustelemaan asioista. Ja siksi mä niin toivon, että meidän kenttä, me kestetään sitä, että me ollaan eri mieltä asioista, joistakin asioista. Me päästään tässä kuulkaa maahanmuuttopolitiikkaan jossain vaiheessa, niin me voi olla aika räiskyttää vähän se, mä olen vähän eri mieltä ehkä kuin jompikumpi teistä ainakin. En tiedä, mutta siis musta se tarkoittaa sitä, että se olisi meille henkilökohtaista. Me keskustellaan. Että niin kuin mä sanoin, niin kuin toimari, jolloin assari sai kenkään, se on aina se mun tarina, mä toistan sitä joka paikassa. Et ei se tarvitse taas assaria, kun se on aina samaa mieltä kaikesta, mitä se toimari. Ei mun mielestä mä toivon, että meidän politiikka pysyy sellaisena, että täällä saa olla eri mieltä ja sitä arvostetaan. Ja kun mä sanoin joskus, että meillä on tossa vaikka 10-20 ihmistä, jotka ajattelee samaa, niin sit siellä on yksi eri ajattelija. Niin kuinka helposti siinä käy niin, kun se yksi eri tavalla ajatteleva vaan suusa, että kaikki katsoo, että hei, come on, kaveri. Että oot sä ihan pölö. Mutta se on just se meillä se tärkeä henkilö siellä, koska kun se avaa suunsa, me joudutaan kaikki perustelemaan niitä meidän ajatuksia itsellemme ja sillekin ihmiselle, mistä me ajatellaan. Se keskustelu syntyy siitä vastakkaisajattelusta. Ja siksi niin jos sä kuulet joskus tän ja tajut, niin tuu mukaan meidän mahtuu. Kiukkuset ja iloiset kaikki. Sanotaan näin, miksi mä lähdin tähän mukaan aikoinaan oli, että niinku, et mä en vois kuvitella, että mä olisin missään puolueessa mukaan, että mä en niinku koe mitään puolueet silleen, että ne ajais samoja asioita kuin mä, että jokaisessa on jotain hyvää, mut sit mä en jaa kaikki arvoja. Mut sit sä myyt tän jutun mulle jotenkin niin, että jokainen ihminen voi vaikuttaa Liike Nytissä. Et niinku, et tää on kaikkien ihmisten puolue. Kyllä. Jotain, siksi mä lähdin tähän. Mä oon pakko sen verran sanoa tähän näin, että jos joskus tulee uusi mukaan ja kuulee tämän, tulee tilaisuuksiin, missä meillä on, niin sillä voi tulla, että eihän se nyt toteutu noin mua kuunneltukaan. Siis joo, varmaan voi käydä niin. Esimerkiksi jos viime maanantai ajatellaan, meillä oli niin intensiivinen ilta keskustelun kannalta, ja et ei siellä ehtinyt niin kuin enää kello rupesi olemaan jo seinä vastas, niin tiedätkö, asioita tapahtuu, mutta käytännössä kyllä. Ja siis kun politiikassa pitää olla ihmisten keskellä myös niin vaalien välissä. Ja se on meidän duuni, että jos me ei osata sitä tehdä, niin mä sanon jopa, niin sit me ollaan aika turhia. Koska niin olennainen asia on se, että me kuunnellaan asiantuntijoita ja ihmisiä. Tässä on vähän tämä politiikka aina mennyt sellaisesti, että se tehdään aina niin, että vaalit tuli, meni läpi ja sitten ne edustajat hävii kuin Piero Sahara. Sitten ei näy missään. Vaalit lähestyy, niin rupeaa taas ihmeesti tulemaan urheiluseuran harjoituksia ja torille käymään ja aamukahville ja rupeaa näkymään siellä sun täällä. Aloitetaan se vaalityö uudestaan. Ja yhtään ei ole siinä välissä kuunneltu ketään. Ja musta se ei sen pitäisi olla ihan niin. Kyllä meidän pitää olla näkyvissä, jos meidät valitaan. Ja mä oon ehkä uusin, tai olen niin kuin tästä porukasta ehdottomasti uusin ja mä oon aina sanonut sitä, että politiikka on hyvin kaukana musta, vaikka mä nyt on jo 10 vuotta ollut yrittäjänä. Ja voitte vaan kuvitella, niin kuin mikä on ehkä ollut se tavallaan semmoinen draivaava puolue, joka on hyvin oikealta löytynyt, niin kuin aikaisemmin. Mutta siis viime vuonna mä ihan oikeesti tajusin, että toi tarina, mitä noi kertoo, ja miksi noi toimii toistepäin. Niin se rupes vaan niinku, tiiäksä, nyppii. Ja Mä en kestä, toi kaveri. Toi yksi kamera seuraa taas mua. Mut se seurasi kyllä Luikin äsken pitkään aikaa, huomasitko sä? tosi kiva. Se oli tosi pitkä kiva. sussa. Oli. kiva. Mä katsoin, että kuka tuolla oikein on. Eikö se pitänyt mua kuvata? Sivuprofiilista oli niin omituisen näköinen. Mä en ollut tuntee ollenkaan. Onpa hyvän näköinen. Joo, kyllä. Joo. Mut siis joo. Niin toi oli niinku, siis mä vaan tajusin, että ja sit mä katoin niinku faktat, että me ollaan 18 vuotta oikeesti nyt tehty asioita näin.
ja päin perset on mennyt. Niin nyt niin kuin mulle ainakin riitti. Et siis toi ei toimi, niin toi ei toimi. Se on nyt mulle ainakin todistettu, että tää ei toimi. Näin. Et siellä on isot puolueet niin kuin vallassa, nää ketä nyt ajaa nyt eri tahojen asioita, niin se ei vaan toimi. Niin se uskallata tehdä asioita. Niin, siis nimenomaan sitä mä tarkoitan, ei uskallata siis tehdä asioita. Se, mikä mä uskallan myös väittää, niin kun kysymys ei ole pelkästään, siis jos ajatellaan niin kuin päätöksentekijöiden suunnanmuutoksen mahdollistavista asioista, niin siellä on järjetön määrä lobbausta myöskin. On. Siellä on apteekit, siellä on apteekkarit, siellä on rakennusliikkeet. Voi kuule, kun siihen ja siis se lobbauksen määrä on niin valtava. Ja totuus on siis se, että ne ihmiset vaikuttaa poliitikkoihin. Ei ne ole vaan niinku siellä muuten vaan huutelemassa, vaan ne niinku oikeasti vaikuttaa. On. Ja sen takia niinku siinä, että kun poliitikko uskaltaisi nämä, ketkä päättää näistä asioista, niin lähtee rakentamaan jotenkin tätä budjettia aivan toisella kulmalta niin sanotusti. Se vaatii rohkeutta ihan järkyttävästi. Mutta mä sanon sen verran, että nämä, ketä tässä on nyt lobannut Suomea viimeiset 18 vuotta ja tämä on tulos. Ihan oikeasti. Niin. Olisiko niinku aika ruveta niinku vaihtaa ukko? Niin. Tämä on tulos, hei. No, jos mä ajattelen, niin tämä on niinku mielenkiintoinen tämä meidän liikkeen kuvio, että barometrissa me oltiin pari kuukautta sitten, niin 33% suomalaisista voisi äänestää meitä. Joo, se oli valtava. Mutta sitten kun kysyttiin seuraavan kerran, niin kysyttiinkin kannatusprosenttia, niin se oli 1. Siinä on valtava gäppi, miettikää. 33 voisi äänestää, mutta kannatus on 1. Ja mistä se johtuu? Mun analyysi on ihan selkeä. Ihmiset ei tiedä, mikä liike nyt on. Se ei, ja mä huomaan, korostan sanaa, se ei tiedä, mikä liike nyt on. Mä ajattelen niin, että kysymys ei ole siitä, mitä asioita me ajetaan. Vaan ihmiset haluaisi tietää, mikä on Liike Nytin identiteetti. Mutta kun näinhän se on niin kuin politiikassa, jos sä ajattelet, että oikeisto ajaa tiettyjä ihmisten asioita, vasemmisto ajaa tiettyjä ihmisten asioita, niin sen takia se kysymys herää, että no, kenen asioita nämä sitten ajaa? Meillä on muuten hullu tilanne, siis kun mä ajattelen, mä oon koko ajan historiana, ja mä oon 8 vuotta ollut Remmissä suurin piirtein mukana, niin meillä on koko ajan ollut yrittäjiä ja sosiaalityöntekijöitä. Se käyttää. Ja osa vielä yrittäjiä, jotka tekee sosiaalityötä. Niin kuin esimerkiksi minäkin olen. Ja niin kuin, siis meillä on niin laidasta laitaa ollut ihmisiä, ja ihmisillä on niin kuin silti meistä käsitys, että me ollaan joku yrittäjien puolue, kun johtuu tietty Jalliksesta, kun se on bisnesmies. Yrittäjille ei ole puoluetta. Ei, mutta siis niin ihmiset ajattelee, että noi ajaa yrittäjien asiaa. Ja se siis tavallaan niin pidä paikkansa. Joo, mutta siis Mutta siis yrittäjien asioitahan ei ihan oikeasti aja kukaan. Jos me puhun nyt pienyrittäjistä ja yksinyrittäjistä, niin, niin ne on aivan yksin. Niin, siellä ei ole ketään. Yrittäjien asioihin pitäisi ajaa myös. No ehdottomasti. Pitäisi, joo. Ja siis totta kai niin kuin, no mun tausta on vahvasti yrittäjätausta. Se on mulle tosi tärkeä asia. Niin se, että niin otetaan esimerkiksi tämä YEL-asia Framille, mikä nyt on ollut. Niin mä en niin kuin käsitä, että miten Suomen yrittäjät esimerkkinä on voinut niin kuin antaa mennä sen läpi sormien. Ei mene mun jakeluun. Ja mä kerron nyt salaisuuden. Ei ne ole yrittäjien asialla, kun ne on yritysten asialla. Siinä on meidän pohdittu. Se on ihan totta, toi varmaan toi hyvin sanottu. Kukaan ei ole yrittäjien asialla, vaan ne on yritysten asioilla. Ja tää on ihan oikeesti. Me aloitettiin yrittäjäalumneja tekemään. Soiteltiin noita konkurssin tehneen yrittäjiä. Ensimmäiseksi ne vastaa puhelimeen, että mitä sä myyt mulle? Mä en osta mitään, mulla on mennyt firma konkkaan. Mä sanoin, että ei mua kiinnosta sun firma. Miten sul menee? Niin sit se aukesi. Siis sua oikeesti kiinnostaa niinku minä vai? Häh? Se tulee yrittäjille ihan yllätyksenä. Täh? Siis jotain kiinnostaa mun asiat. Että tää on hyvä niinku ymmärtää, että kenen asialla ollaan.
Ollaan me ihmisten vai yritysten asialla? Joo, no se fakta, että niinku, jos ollaan yrittäjien asialla, se vaikuttaa kaikkien elämään. Vaikuttaa, joo. Mutta kuka on yrittäjien? Mun mielestä tähän mä haluaisin selkyyden. Oikeesti. Mä haluaisin selkyyden. Siihen, että kuka on yrittäjien asialla ja kuka on yritysten. Sillä on ihan tolkuton ero. Tänä päivänä, kun me tehdään konkursseja 400 per kuukausi. Yli. Niin onko se yhteisö sen yrityksen asialla? No eihän se tarvi enää olla, kun se meni konkurssiin. Niin ei se ole enää. Mutta yrittäjän elämä jatkuu. Niinpä. Kuka olikaan sen asialla? Ei kukaan. Pahimmassa tapauksessa se tippuu yhteiskunnan ulkopuolelle. Muistetaan 90-luku. Mä sanoin, että mä en halua menettää yhtään suomalaista yrittäjää. Ei pidä. En ensimmäistäkään. Juu. Ja sit me ei olla mikään iso kansa. Meillä ei ole varaa menettää niitä ihmisiä. Oikeesti. Ja yritykset lähtee ulkomaillekin täältä. On. Ja sitten puhutaan totta kai niinku ehkä niistä isoista Niin, yhtiöistä, että se tulee sitten niinku verotuksen kannalta. Niin, sitä just mä tarkoitan, että eihän täällä ole mitään järkeä enää edes yrittää. Tää on oikeesti, mä kuulen todella paljon. Ja Toi ei tietenkään pidä paikkaansa, mutta mä ymmärrän, että se kuulostaa järkevältä ajatukselta, että ei kannata. Mutta tämä on fakta, että näin yrityselämässä puhutaan. Eihän Suomessa kannata yrittää. Niinpä. Mun mielestä se on tosi surullista. Ja sitten kun ajattelee sillä lailla mielenkiintoinen tilanne, tulevaisuustutkija Ilkka Halava, niin hän sanoi, että vuonna 2040 suomalaisista 70% on joko yrittäjiä tai itsensä työllistäjiä. Et se tulee muuttumaan niin radikaalisti siihen suuntaan, että tämmöisiä vanhoja virkoja, mitä on niinku eri puolilla, niin niitä on yhä vähemmän. Siinä on se voisi taas olla ihan oma teemansakin, mistä voisi puhua. Mä oon miettinyt sitä paljon juttua, että mitä jos menee niin, onko se hyvä vai huono asia. Mä näkisin sen hyvänä asiana, mutta se vaatii myöskin paljon asennekasvatusta ja kouluttamista ja avaamista, että niin kuin ihminen ymmärtää, että se yrittäjyys ei olekaan niin pelottavaa välttämättä kuin kuvitellaan. No eihän se, mä olin 23, kun mä aloitin yrittäjänä. Ja kaikki sanoi, että älä saatana sinne. Niin se on hullu. No sä olet ollut hullu aikaa sitten. Niin, siis ei. Siihen aikaan oli ollut ihan hullu. Joo, se oli ihan kauheat rohkeat. Järkyttävän tyhmä. Niin oli, joo. Oli. Kyllä. Mut joo, minkälainen, mä edelleenkin ajattelen siis kysymys siitä, että miten politiikkaa tehdään tällä hetkellä ja miten sitä pitäisi tehdä. Se on ehkä nyt tämän hetken niin kuin semmoinen aihe ja mä jotenkin toivoisin, että puolueemme voisi olla herättämässä mahdollisimman monessa ihmisessä sellaista toivoa, että asiat voi oikeasti vielä vähän korjaantua. Joo. Mä kosken suhun, kun sä annat luvan, mutta siis toi just niinku annoit luvan. Annoin. Niin siis toi just niinku, kun tässä puhuttiin niinku yrittäjistä paljon, niin se, että nyt kun mäkin olen nähnyt niinku tämän kontrastin ja mitä mä oon niinku kuullut noilta ihmisiltä, on se, että nyt kun on leikattu ikävä kyllä niinku sieltä tuista ja kaikista mahdollista pienituloisilta, niin ihan tosiasia on se, että se on kaikki pois meidän pienyrittäjien ja keskisuurien yrittäjien kassasta se raha. Se on sieltä pois. Se on sieltä pois. Kaikki. Niin kuin mä sanoin, laina 200 € eläkeläisille, niin se tuhlaa sen ihan koko rahan. Tai yksinhuoltajaäidät, tai kenet tahansa. Se tuhlaa sen rahan. Siis laittaa kiertoon. Se lähtee kiertoon. Eiks niin? Kyllä. Se on kaikki pois yrittäjien kassasta. Kuinka monta kertaa mä kuulen konkurssin tehneeltä yrittäjältä, että vittu näitä päätöksiä saatana, kun häneltä hävii asiakkaat. Kun ei voi mitään, kun ne vaan häviää. Yksi lääkäri, ketä on siis toimii niin kuin yrittäjänä yrityksen sisällä, iso lääkärikeskus, niin sanoo, että hei kun hänellä on pulaa asiakkaista, koska ei jengi halua tulla tai pysty tulemaan, koska ne miettii, että ne ei pysty maksamaan sitä maksua. Lääkärimaksua. Miettikää. Lääkäri-yrittäjä.
kun ihmiset joutuu oikeasti tekemään valinnan, että menenkö mä lääkäriin vai ostanko mä ruokaa. Joo. Tai ostaanko mä ruokaa vai ostaanko mä mun Niin, lääkkeet? niin. Joo. Et sen takia niinku, mäkin on tämmönen vähän hassu, niinku, jos katsotaan sitä puoluejanaa, niin mä oon hirveästi niinku pienitulosten puolella, koska mä tiedän, että sen vaikutus meidän talouteen on ihan törkeä. Koska kaikki raha, mikä me otetaan sieltä pois, on pois meidän yritysten kassasta. Se on juuri näin. Se on tosiasia. Ja jos ei me sitä niinku nyt huomata tässä tilanteessa, niin on sitten saatanaa sokea olla. Sori, mutta näin se vaan on. Ja sitten ajatellaan vielä sitäkin, että sieltä pöyrähtää, sit kun se raha lähtee liikkeelle, niin valtio tulee kaikki alvit takaisin ensinnäkin ja tulee työntekijöiden suorituksia, tulee kaiken näköistä, mitä niin valtio sieltä koppaa sitten mukana. Plus sitten tietysti kun tavaraa ostetaan sen takia, että pystytään myymään, niin sieltä tulee taas. Ja työllisyyttä tulee vähän lisää. Työllisyyttä ja vähän vähemmän niin menee työttömyyskassasta rahaa. Ja siis siinä on niin paljon vaikutuksia. Yksikään yrittäjä ei pistäisi pahakseen, jos heidän asiakkailla olisi enemmän rahaa. Ei varmaan. Vai pistäisikö joku yrittäjä? Mä en niinku hiffaa, miten voi olla niin jotenkin vaikeet helpottaa tätä tilannetta. Nämä kaikki on ihan itsestäänselviä. Siis tää just. Tää Niin, mua niinku ärsyttää, sä sanoit sen. Niin, mikä niinku tässä on niin vaikeet? Mä ite vaan käsitän. Niinku eteen pitää niinku rakettitiedellä. Ne. Sitten tähän tarvitaan 118 tutkimusta ja 16 insinööriä ja että niinku saadaan tämmöiset aikaiseksi. Ne, just näin. Ei oikeesti. Niin. Miksi? Onko se politiikkaa? Kyllä. Joo. Nämä on vaikeita asioita ja sillä lailla, mutta jotenkin se on nyt tällä hetkellä toi tilanne vaan niin surullinen, kun ihan rehellisyyden nimissä mä toivon, että ihmiset ei menettäisi kuitenkaan uskoansa siihen, että niin politiikkaa tehdään. Tai että voisi jotain syntyä. Se on jotenkin niinku, se on mun mielestä niinku pahin vaihtoehto, että ihmiset ei käy enää äänestämässä sen takia, että ne niinku, tiedätkö, ajattelee. Niinku, Sitten on turha valittaa. Niin on joo, mutta kyllä mä silti ajattelen aina niin, että se on vähän niin kuin, että jos mä pidän puhetta jossain ja joku nukahtaa, niin se nukahtajan vika on, kyllä on huono puhuja. Et mä ajattelen niin kuin tietyllä tavalla sen, että... Thomas, herä. Mutta siis ihan oikeasti mä ajattelen niin, tiedäksä, että jotta politiikka kiinnostaisi, niin kyllä poliitikkojen ja puolueiden pitää kantaa vastuuta, että se pysyy kiinnostavana ja uskottavana. Joo, siinä mä oon samaa mieltä. Ja siksi musta on niinku parempi, että joku menee vasureihin tai kokoomukseen tai jonnekin, kuin ettei ne mene mihinkään. On. Et se on semmoinen. Ja sitten aina on oltava, niin kuin mä toivon, että ihmisillä olisi niin säilyisi semmoinen ajatus, että on joku toivo olemassa asioiden kanssa. Niin, mutta pitää niitä päätöksiä kannassa tapahtua, että ihmiset niin äänestää. Jos mitä ei tapahdu ja mitä ei tehdä, niin eihän jengi jaksa enää äänestää. Ei. Niin kyllä mun tekee mieli aina sanoa, että kertoo mitä sun mielestä pitäisi tehdä. Se olisi niin kaikkein paras. Että se, että jos se äänestämässä, niin kun sä sanoit, niin sit ei voi valittakaan, mutta se on niin se minimi mun mielestä. Mutta sitten olisi kyllä niin tosi hienoa, mä ainakin aina ilahdun, kun joku tulee puhumaan, mitä voitaisiin tehdä ja joka kerta oppii. Koska jokaisella on oma ainutlaatuinen tarina. Se on, niinku, se on selvä. Että Suomikin tarvii sen tarinan ja niinku, ne tarinat. Ja sieltä kautta syntyy sydäntä ja sit, niinku, myöskin ajatus siitä, että mitä tässä tarvitaan. Niin ja kun mun mielestä niinku se, että minkä mä haluaisin, että tästä niinku näistäkin kästeistä välittyisi, on se, että me ihan aidosti oikeasti mietittäisiin ja haluttaisiin niinku suomalaisten parasta. Näin mä ajattelen, että et loppujen lopuksi ei tule tästä yhdellä jaksolla tai 2 jaksolla. Tiedätkö, että ei ihmisellä tule semmoinen kuva, että noin nyt ainakin ajattelee niin niin ja tiedätkö, mä en ajattele, että meidän tarkoitus olisi se, että me tehtäisiin tätä sen takia, että me nyt haluttaisiin jonnekin eduskuntaan, että meidän on pakko päästä sinne, että me saadaan fyrkkaa. Ei todellakaan, tiedätkö, meidän tarkoitus on niinku tuoda just esillä, niinku, mikä meidän mielestä olisi hyvää, mikä meidän mielestä olisi parannettavaa.
Ja niinku toivottavasti saataisiin just jotain niinku vieraita kertomaan heidän mielipiteen jotain asiantuntijoita. Ja niinku, tiedätkö, parannettaisiin maailmaa yhdessä. Niin ja siis mulla ainakin itsellä ihan sama kuka meillä. Kyllä mä nyt totta kai valehtelisin, jos mä väittäisin, että mä en toivoisi, että liike nyt kasvaisi. Ja oltaisiin vaikuttamaan, mutta vaikka meillä olisi yhtäkkiä 50 kansanedustajaa jo meidän puolueessa, niin en mäkään voi sanoa, että me heti kaikki korjattaisiin. Kyllä se on pitkä tie, tässä on niin kuin monennäköistä mutkaa ja ratkaistavaa, mutta mä toivon, että vaikka meillä olisi se 50, niin mä toivon, että keskustelisi tämä puolue koko eduskunnan kanssa aidosti etsiä ratkaisuja ja kuunnellen asiantuntijoita. Tietyllä tavalla se on, joku ajattelee, että toi ei osaa eikä ymmärrä mitään, toi politiikasta toi tyyppi. Voi joku mustakin sanoa niin, mutta mä silti, mun voimavara on se, että mulla on asiantuntijat. Ja mä voin opetella asia kerrallaan niitä juttuja, ymmärtää ja käydä keskustelua niistä. Ja sellaista mun mielestä politiikan pitäisi olla. Että mä vaan kuvittelen, että minkälaista olisi joku kokoomuksesta ja SDP:ssä, kun niillä on isot puolueryhmät tuolla eduskunnassa, niin miltä se näyttäisikin oikeasti. Hei, kun ajatelkaa, ne istuisi alas yhdessä ja niillä olisi joku tärkeä keskustelu ja kaikki puhuisi. Niin kuin rakentaisi yhdessä sitä juttua. Kun mä tiedän, että se ei messiä, niin ei ole aikaa, ei ole voimia. Se vaatii paljon vaivaa. Niin miettikää semmoista tilannetta, että meillä olisi niin se 200 kansanedustajaa, jotka olisi ihan sika-innoissaan ja kuuntelisi toisiaan ja haluaisi oppia ja kysyisi mielipiteen muilta ja hei, miten tää on ja pitäisi tukkimiehen kirjanpitoa, tiedäkseni, niin toi oli sitä mieltä, toi oli tätä mieltä. Ihan sama niin kuin se, että silloin kun mä aloitin yrittäjänä, tiennyt mistään mitään. Mä otin selvää. Mä tein. Mun on pakko kertoa tuohon. Toi kun tuli jotenkin sillä visioi, kun sanoit, että kaikki jättäisi samaa mieltä, niin mulla on yksi semmoinen ryhmä päättäjiä, jossa mä en edes tiedä, mistä puolueesta ne on. Mä olen Mikaelin seurakuntaneuvostossa. En mä tiedä, ei varmaan kaikki seurakuntaneuvostot toimi semmosia, mutta siellä on ihan loistava jengi. Siellä on varmaan 4-5 ryhmästä ihmisiä, mutta mä en edes tiedä, mistä ne on. Me vaan tehdään yhdessä päätöksiä. Se on ihan sika hyvä oikeasti. Ja mun mielestä nämä on tämmöisiä merkkejä, kun mä ajattelen, että kaikki on niin kuin mahdollista. Et kun mä tiedän, että aina kun tämmöisiä asioita puhutaan, niin ihmisten se nousee niin kuin skeptiikka niin kuin todella. Toi ei tule ikinä toteutumaan. Niin mä en halua uskoa sitä. Mä haluan uskoa, että se on mahdollista oikeasti. Mulla niinku tämmönen sanonta, vanha sanonta, että näin on aina tehty. Niin tiedätkö, tekisi mieli niinku oksentaa. Näin on aina tehty. Miettikää hei paljon, tässä on viime vuosina niinku tää maailma on muuttunut. Parin sukupolven verran. Oikeesti. Niin ja sit joku tulee, näin on aina tehty. Niin. Näin on aina tehty. Meillä on oikeista vasemmista, meillä on näin. Niin. Näin on aina tehty. No miten on mennyt vittu? 18 vuotta. Kyllä asioiden pitää muuttua. No, siis pakko! Niinku ihan oikeesti. Ja siis ne muuttuu vääjäämättä. Se on siis ihan vääjäämätöntä se muutos. Silleen niin siis joka tapauksessa muuttuu. Mutta pystytäänkö me hallitsemaan sitä muutosta? Siitä on kysymys. Siitä on kysymys ja halutaanko me hallita sitä muutosta. Siitähän on kysymys. Mutta se on niinku vaikea pakka. Mä en tiedä mikä viisasten kivi siinä olisi, kun ajatellaan, että jos me nyt puhutaan meidän valtion miljardeista ja ne pitäisi niinku suunnata oikein. Niin miettikää kummonen pakka se on. Se on ihan siis järkyttävä laaja. Ihan valtava. Niinku, miten sä niinku oikeasti hakisit niinku parhaan mahdollisen paketin. Ja sitten kun sen löytää sen parhaan mahdollisen paketin, niin sekään ei ole sitä varmasti. Mutta miksi ei voisi olla sitä? Mä jotenkin inhimillisesti katson asioita, että niin toiselle kumartaa, niin toiselle pyllistää. Että se vähän on semmonen. Että siis niinku, kun johonkin antaa vähän enemmän, niin se on jostain toisesta paikkaa pois. Ja se on... Mutta eikö me voida ajatella, että se potti voisi kasvaa joskus? No se olisi ihana tietysti, meidän pakkokin saada kasvuyritykset, joo. Se on ihan selvä asia. Mutta sitten taas toisaalta ajattelen niinkin, että
kyllä meidän pitää pystyä niin kuin tavallaan pysäyttämään toi paketti siihen malliin, että se kestää sen, että meillä on 0 vuosia. Et meillä on niin kuin hyvä esimerkki seurakunta. Mä oon siellä ollut tosi pitkään työtä elämäni aikana. Niin 70-80-luvulla vielä niin työntekijät oli muutama. Niin sitten rahaa tuli niin hyvin sisään, kun oli 90% veroprosentti ja maksoi. Niin aina kun keksittiin joku uusi duuni, tuli uusi työntekijä. Mutta tohonkin voitaisiin ottaa tommonen ihminen ja ruvettiin tekemään ja taas tuli yksi työpaikka ja taas yksi työpaikka. Nyt kun se putoaa, ne määrärahat kirkolta, niin sitten joudutaan niin taas supistaa ja miettiä, että miten tämä niin tehdään, että kuitenkin toimii. Ihmiset saa hautaukset ja häät ja kasteet ja rippikoulut tulee pidettyä. Ja... Mutta onko sitäkään koskaan miettinyt, miten sitä pottia voisi kasvattaa? Antakaa mun rahat, mä lähden vaan. Se lähtee tuplapottiin. Se siitä puhuttiin melko uskottavasti 3 varttia, kunnes sitten me leikkaamme tämän pois. Kaikki rahat Tomakselle ja niin... Kaikki punaiselle mä tuplaan. Joo. Pistetään Tomas Vega siihen aikaan. Kyllä. Katsotaan tuleeko se Etillä takas sieltä vai jäikö se sille reissulle. Mutta siis on siellä paljon juttuja, niinku, mitkä oikeasti voisi niinku ajatella toisinkin. Että, siis semmoisia paikkoja, mistä voisi vähän lypsää rahaakin niinku järkevään systeemeihin, on eläkeyhtiöt rahoittamaan, kun ne rahoittaa kuitenkin ja sijoittaa, niin voisi sijoittaa vähän eri tavalla niin kuin Suomen puolelle. Ja sitten, mitäs nyt mulla tuli toinenkin tuossa jo juolahti mieleen, mutta meni jos ollut ja meni, mutta niinku, kyllä niitä asioita on semmoisia, jotka niinku, joilla voisi niinku olla merkitystä niinku, suunnan muutoksen kannalta kuitenkin. Et, ei ole mahdotonta etsiä korjaavia liikkeitä, mutta niin no joo, puolue, mun mielestä nämä liitot niin voisi kyllä pistää verolle. Se ette tiedä kuinka paljon on jollain STK:lta jollain niin kuin omaisuutta, se on järjettömä määrä omaisuudet. Ja musta on niin kuin hassua, että tollaisilla järjestöillä on niin järjettömät ne omaisuudet. Mitä ne tekee niin? Niillä on muuten hyvät palkat siellä, se mä voin luvata. Mä en itse tiedä liitoista, mä en oo ikinä kuulunut, mutta mitä mä oon kuullut, että liitot on loppujen lopuksi aika niinku kuuluvaa ihmiseltä, että ne on aika bullshit. Niin onkin. Onks tää ihan totta? No, siis ei, kun sä oot ihan asian ytimessä. Kyllä. Okay. Sä oot ihan asian. Siinä voisi muuten olla ihan yksi oma podipaikka. Siinä voisi olla ihan yksi aihe, se joku satana junttaa. Kyllä. Kenen kanssa saisi tapella asiasta. Okei. No. Niin kuin liitotaan. No. Tuossa oli yksi tuttava joskus aikoinaan. Niin pyydettiin sinne töihin hakemaan ja se pisti palkkatoon. Ajattelin, että itsehän pistää semmoisen palkkapyynnön, että ei varmaan pääse sisään. Ja ei kun ymmärtää, ottivat sisään. Ja 2 viikon päästä tuli yksi ihminen juttelemaan, että tässä on vähän nyt tämmöinen hommituneen olatilanne, kun meidän pitäisi nostaa sun palkkoja, kun ne muut tiedää niin paljon vuoden. Niin... Tämä oli liiton palkat. Ihan järjettömät siinä oikeasti. Joo. Ja siis kun niittenkin liittojen asioita jotkut poliitikot vaan ajaa. Tää niinku... Joo. Tää loppaus, mistä puhuttiin, tai minkä nostit esille, niin tän te ootte saanut aikaiseksi 18 vuodessa, missä nyt ollaan. Ja sit en mä yhtään ihmettelisi, että sit tulee jossain yhtäkkiä keksit Kikka 3 ja sä saisitkin sen toimimaan yhtäkkiä ilman, että saisit lupaa, niin sieltä rupeaa tulemaan varmaan jo uhkailuikin hyvässä lykyssä. Joo, se menee aika syvälle, niin, sinne identiteettiin se homma. Kyllä, että siis jotkut asiat on vaan niin varjeltuja ja suunniteltuja, että se on sääli. Löydetäänkö me yhteisymmärrys? Mikä meidän alkuperäinen kysymys oli? Millaista politiikkaa tehdään? Niin, millaista politiikkaa on ja millaista pitäisi tehdä? Vastaatkaa te ennen sen. Vastaatko siihen, millaista politiikkaa on? En. En mä siihen vasta. Mun mielestä millaista politiikkaa pitäisi tehdä, niin, pitäisi tehdä tässä ajassa olevaa politiikkaa. Kääntää kellot oikeaan aikaan.
Maailma on muuttunut ihan helvetisti tässä viimeisen vuosien aikana ja niin pitää myös politiikan. Sanonta, että näin on aina tehty, niin ei ehkä toimi kuitenkaan enää. Mä ajattelen, että pitäisi tehdä politiikkaa, jossa meillä on välineet antaa ihmisille lähestyä meitä ja tulla kuulluksi. Ja yleensäkin poliitikkopuolue pitäisi olla niin kuin enemmän ihmisiä lähellä kuulemassa. Olla ajassa, joo. Ja sillä lailla, että ihmiset voi olla kokeilemassa turvassa siellä, missä on. Mä teen itse henkilökohtaisesti kaikkeni sen eteen, että nämä hommat ei mene henkilökohtaiseksi, vaan pysytään asioissa. Et vaikka mä oon nallekarhu, niin keskimäärin ihmistä ainakin ajattelee niin. Ja pappaleijona. Ja pappaleijonakin varmaan joo. Niin sit kun mä niinku tajun, että nyt menee henkilökohtaisesti, niin sit mä kyllä ärähdän. Että ihmiset tietää, kummoinen mä oon kyllä. Että kun mä oon taistellut kiusaamista vastaan nuorten parissa pitkään ja niin poispäin, niin se on jotenkin mulla vaan niin sydämen asia. Että mä haluan, että ihmiset on turvassa ja ne tulla kuulluksi. Ja sitten me mietitään yhdessä asioita ja aidosti. Musta se on muuten hassu. Mulla on yksi ihan viimeinen netti on se, että tiedättekö te, mikä on yrityksissä kaikkein ärsyttävin homma, mitä voi olla? Toimarihomma. Sen takia mä palkkasin siihen jonkun. Joo, se voi olla toimarin homma. Ja sä aina sanot sille toimarille, että saat päättää kaikesta. Mm. Ja sitten se, kun sä tekee niitä päätöksiä, niin joku tulee sanomaan, että et sä voi noin päättää. Mm. Elikkä nimellisjohtaminen. Mm. Tai nimellisesti asioita. Et jos mä oon yrittänyt ainakin itse toteuttaa sitä aina, että jos mä sanon, että Tomas, tää on sun homma ja sä päätät siitä, niin sä kans mut sitten päätät siitä. Et se ei ole mun semmonen niinku, mut kun sä teet päätöksiä, niin mä voin tulla kysymään, että onko sä varma, että sä teet noin. Jos sä sanot, että olen, selvä, sä mä oon luvannut, että sä saat päättää ja sä päätät. Ja mun mielestä mä toivon, että meillä on silleen jäntevää tää meidän homma, että kun me tehdään yhdessä, me luvataan esimerkiksi sitä, että me tehdään yhdessä näitä asioita ja keskustellaan ja tehdään yhdessä päätöksiä, ainakin isoimmista asioista, niin mä toivon, että se myöskin on niin. Että se ei ole semmoista nimellistä, että no nyt olette saanut kuulla näitä asioita, mutta sitten kun me mennään tonne, niin mä en sitäkin jotenkin toisen tavalla. Että siis ollaan loogisia ja rehellisiä sen homman kanssa ja iloitaan niin kuin yhdessä tavallaan niin kuin siitä, että me ollaan oltu vaikuttamassa niitä päätöksiä. Niin ja toi just täytyy sanoa, mistä sanoin, niin toihan just sitä, että tavallaan että luodaan tarina, mennään tonne, mutta sitten tehdäänkin päätöksiä eri tavalla. Mm. Niin. Mikään ei niinku... Muutu. Niin, mikään ei muutu. Juu. Ja Juu, kaikilla kiehuu vaan sisällä, että Juu. Kyllä mä ansaitsin sit niin kuin plottinokkaa, jos meidän porukassa niin kuin käy niin. Sitten mä kannan kyllä vastuun siinä. Se toivottavasti saa sanoa aina. Ja musta se on niin tärkeää, että meillä saa sanoa ja puhua, olla eri mieltä. Ja täytyy sanoa, että on ainakin tähän mennessä on. Joo. Voi olla, että tästä eteenpäin ei enää niin, jos Jallis tulisi sanomaan mun, niin mä katsoisin syvään siitä asiasta, että nyt Jallis, hei come on, hei. Meillä käydään keskustelua. Kunnioittavasti. Mä jotenkin palaan siihen, mitä mä sanoin jo viime jaksossa, että mun mielestä pitäisi siivota koko pöytä ja tehdä ihan uudenlaista politiikkaa. Musta tuntuu, että mikään ei ole muuttunut, mikään ei tule muuttuu. Että ihan uutta porukkaa ja uusia ajatuksia. Kaikki uudestaan, en tarkoita sitä, tiedätkö, että kaikki täällä Suomessa muuttuisi, mutta tiedätkö, uusia ajatuksia, uusia ihmisiä. Ja tiedätkö, koko toi politiikka-game muuttuisi. Mä niin kuin näen sen niin. Se olisi tervetullutta. Se olisi ihan oikeasti. Mitä eroa lobbarilla ja asiantuntijalla? Tuli tämmönen mieleen tämmönen kysymys. Lopparilla ja asiantuntijalla vai? Niin. Loppari ajattelee itseään. Joo. Tai edustamansa yhtiötä. Niin. Joo. Joo. Ja on individualisti. Ja asiantuntija pysyy totuudessa. Löytää totuuden vilpittömästi. Joo. Mulla oli tuohon Tomaksen joku juttu, mutta se meni ohi. Hei ystävät rakkaat.
Kiitos tästä hetkestä. Mä luulen, että eikö meillä ole aika hyvä paikka pistää Tomaksella on kauhean ikävää omaa muksua jo. Niin joo, pitää valitettavasti lähteä. Ja sullakin varmaan sun Daltonin veljeksi. Ei, kun sä miettii aina, mä voin sanoa, oikein aina sanoa, että mä odotan hetken välillä, menee nukkumaan. Mutta Tomas tietää sen pienen lasteisen, että kyllä se on vaan niinku isälle semmoinen, ja totta kai äitillekin varmasti, mutta semmoinen, kun ne nukahtaa siihen ja tiedätkö, sä saat peitellä sen siihen. Ai. Siis se on taivaallinen hetki. On ihan. Siis se on ihan oikeasti taivaallinen hetki, kun sä katot sitä riahuvaa ukkelia siinä 13 tuntia ja sit se nukahtaa siihen ja siloposki ja sä saat peitellä sen siihen. Ihan Oi morjes. Pentu. Niin. Joo. Hei, kiitos. Kiitos. Ootte mahtavia kavereita kyllä. Kiitos. Samoin. Ai mun selkä. Älä jätä roikkuu. Yes. Moi moi. Semmonen. Paljon sitä tuli. Ja taas siellä on. Filmitähti. Hitto, se oli sus pitkään siinä jossain vaiheessa. Oli. Mä en näkään, kun mulla on toi tuoli tossa edessä. Mä otin jonkun pitkän puheenvuoron, niin se käänsi muuhun sen. Mutta kato, tossa mulla on toi tuoli tossa edessä, niin mä joutuisin Niin, tulla joo. tähän kurkkaamaan. Juu. Joo. Paljon tuli minuutteja. Päästiin 1:12. Hyi saakeli. Menikö meillä taas tunti 12? No Mieti se... kuin